Päällimmäinen tunne. Oli hauska. Joo, siis ojentajat väsyy, mikä oli tosi jännää. Ja sit mun tuli jotenkin vähän pieni olo. Et semmonen, että 20 kiloa lihasta vois tehdä niinku hyvää. Aika hyvää, vaikka mä tykkäsin noista niinku olkatoppauksista, ne oli aika mahtavia. Mikä tuntuu, Se oli ihan paras. mikä tuntuu kaikista vaikeimmalta? Toi viimeinen, mikä se nyt oli? Sitten se blokkaus. Siis Marian mielestä. Mun mielestä kaikista vaikeinta oli... En mä tiedä, kyllä kaikki oli No ei se pallon kiinni ottaminen. Jos me oltais heitetty palloa, mä luulen, että se olisi ollut kaikista pahinta. Hyvä päästä. Niin. Summa summarum, kenelle te voisitte suositella tämän tyyppistä lajia? Kaikilla kovilla muijilla. Ketkä haluatte niin ja taklaa muita. No sellaisia, jotka nyt ei pelkää kipua. Joo. En mä tiedä. Kaikille. Siis kaikille, koska siis tää oli ihan sairaan hauskaa. Sitten tässä ei tarvi olla isoa kynnystä, koska tänäänkin kun me harjoiteltiin, niin ei me nyt päästä todellakaan pelaamaan. Niin kuin tosi basic harjoitteita ja kyllä ne vaatii niin kuin voimaa ja ketteryyttä ja taitoa. Ja toi alkulämmittely oli aika semmoista peruskoordinaatiot. Ja Yeah! Kuka tahansa voi tulla. kuka tahansa voi tulla. Kovin muijia. Etenkin.